No niin, iltapäivä, tai melkein aamua, vähän kustannut aamu, iltapäivä, mitä tää sitten on. Että... Aamua vielä ja tällaisessa paikassa sitä nyt ollaan. Ai, missä sitä ollaan? Puro solisee. Tällaisessa paikassa sitten. Mennään tästä kattoon eteen päin. Tossa mulla on tietokone päällä, mulla on akku mukana. Saan videot melkein saman tien heti eteenpäin kodeelle ja siitä sitten tonne eteenpäin. Päin sitten tästä ja joo. Mä katson tosta kohtaa, että minkälaista on maisemat, niin jatketaan tästä. Näihin kuvia tunnelmiin täältä.